Rantasalmen Osikonmäellä on arvokas savolainen kylämaisema. Osikonmäen valtakunnallisesti arvokas maisema-alue muodostuu 4 jääkauden muovaaman moreeniharjanteen ketjusta, joiden päälle pellot ja kasket on 1400-1600-luvuilla raivattu. On vapun päivä 2011 ja käymme katsomassa, millaista elämää kylällä on. Kevättyöt ovat pelloilla jo täydessä käynnissä. 1660-luvulla omaksi kyläkseen erotettu Osikonmäki on perinteinen nauhamaisesti kasvanut mäkikylä, jossa asutus on sijoittunut löyhiksi ryppäiksi kylää halkovien teiden varteen. Pääosa kylän rakennuskannasta on 1800-luvulta tai 1900-luvun alusta. Vaikka kylän rakennuskanta, varsinkin talousrakennusten määrä ja käyttötarkoitus, on vuosien aikana muuttunut, on asutuksen ja maankäytön perusrakenne pysynyt kylässä samana vuosisatojen ajan. Hiismäentien ja Osikonmäentien risteyksessä sijaitsee maitokopin läheisyydessä infopiste. Siellä on myös Osikonmäen vanha koulu. Kylän voi kiertää reittiä Sistolanmäentie, Osikonmäentie, Hiismäentie ja Papinmäentie. Papinmäentiellä on Rantasalmen toiseksi korkein paikka, Hyppingin mäki, jolle vuonna 2000 valmistui näköalatorni. Torniin kannattaa kiivetä ihailemaan kymmenien kilometrien päähän aukeavaa mäkiasutusmaisemaa, joka idässä jatkuu Haukiveden ja Linnansaaren kansallispuiston näkyminä. Hyppinginmäki on 80 metriä Haukiveden ja 155 metriä merenpinnan yläpuolella. Näkötarnialue on suunniteltu palvelemaan laajemminkin retkeilijöitä, opetusryhmiä, erilaisia tapahtumia ja niin edelleen. Alueelle on rakennettu tulisijallinen laavu, joka on kävijöiden käytettävissä. Nämä maisemat avautuvat itäänpäin Rantasalmen kirkolle ja Haukivedelle. Vuonna 1984 Salama poltti Rantasalmen kirkon, mutta se rakennettiin uudelleen vanhojen seinien sisään. Eteläänpäin katsottaessa tornista avautuvat peltomaisemat.
Papinmäen tien varrella on maatiloja. Siellä saattaa myös jänis yllättäen tulla tien yli.